pyöriskeltiin välillä, mutta sellaista se laivan nukkuminen on. Nyt alkaa, mitä tästä 4,5 tuntia matkaa kohteeseen. Pitäkää vähän jostain ottaa aamiaista matkalla ja yrittää ottaa iisisti vaan. Tänään on pitkä päivä tulossa, mutta tehdään siitä samalla tuottava päivä. Pitää saada hyviä asioita tehtyä kentällä, pari juttua mielessä, mitä pitää vähän treenata proamissa. Mutta sitä ei kannata vielä murehtia, että tässä voi 4,5 tuntia heittää tuotanto- tai kuvaajakaan huikeet läppää ja pitää spiriti korkealla. Se on kuitenkin se pääasia. Päällä oli tällainen työjaksamisesta oleva luento ruotsin kielellä. Ilmeisesti se oli työjaksamista, näin me ainakin. Ja sitten siinä oli, se liittyy jotenkin sellaisena loppuun, että jos pitää makuuhuoneessa, jos ei tuo makuuhuoneessa älypuhelinta, niin seksi on parempaa. Tämän me ymmärsin. Mutta tämähän on vaan minun käännös tästä näin. Meinais käydä vähän ohrasesti, että menisin nukahtaa pystyyn, kun ei ole ymmärtänyt yhtään mitään, mutta tutustuin pelikavereihin ja kohta lähdetään baanalle. Ihan kiva, mutta luento-osuus meni vähän ohi. Kahvikuppi naamaa ja baanalle. Like the car. Huh? Like the car. Michael. Michael, okay. Kiva peli tää. Nyt ollaanko mun kasilla jo tässä näin. Tää on mennyt ihan nopeasti tää rundi ja hyvä tasainen porukka ja pelataan nopeasti. Kenttä on aika yllättävä. Tää on yllättävän pitkä. Tää pelaa yllättävän pitkänä, kun tää on aika kapea. Tulemaan jonkun verran varmaan rautoja tiiltä ja lähestymisiä käytetään paljon just rautakasia ja sellaista, niin on kiva, aika haasteellista, että on niin mukava, että pallolyönti palkitaan, että ei ole mikään puttikisa missään tapauksessa. Toivotaan, että ilmat pysyy hyvin, tämä on aika märäs kunnossa, niin greenit ei voi enää ainakaan yhtään enempää ottaa vettä, että ne on niin pehmeä. No, aika mielenkiintoinen, muistuttaa vähän kotikenttää Lappeenrannassa. Vielä on takaisin siinä näkemättä, eikö hätää. Ainakin nyt miellyttää silmä. Sen voi kertoa, että ton kaverin avausnäyte ei muuten ollut tossa paikassa.
Tähän tällaiseen välihuomautuksen. Vaisi löytyy aika ihmeen kaupalla tämä paja. Nimi on nyt se, että proomia takana. Pitkä iltapäivä loppujen lopuksi, mutta kenttää tuli tutuksi. Ei mitään ihmeellisyyksiä, aika suoraan sanottuna keskikertaista peliä, mutta sai tehty kentällä sen, mitä halusinkin. Että vähän piti driveja reenata kapeisiin ränneihin ja puttia nimenomaan. Ja tästä muuta nyt voisi sanoa. Eikö se drivelle ja putille se rahaa tehdä kuitenkin, niin ollaan tästä valmiita iskemään huomenna. Nyt hyvä ruokailu ja lepo ja sit kehiin. Long, because we arrived to Stockholm 6:30 this morning. And were the competitions today as well? No, starting tomorrow. Okay. We had a corporate day today. Hope you have a good night's sleep then. I hope so. I hope your beds are awesome, so we they can. Are. Yeah. Pizza odotellaan ja sen jälkeen veikkaa, että ahochokelaattori kyllä silmää rupeaa painaa sen verran, että tulee hyvä työonet. Mutta tähän voisi sanoa se perinteisesti näihin kuvia tunnelmiin, niin veikkaa, että katkaisijasta kääntää, niin voi painua pehkuihin sen jälkeen. Tähkä Lare ja meikä. Kirja hyvä, sänky hyvä, tulevat unet, excellent.